yhdistää siihen, mutta ei saa yhteyttä. Mä en tiedä, että katkesiko sulla yhteys. No, ei tässä oo ku krediitsejä. No nyt se tuli takas. Nyt tuli takas. Kuka siellä on seuraavana striimaamassa? Sen tekakoodi. Solesan. Täällä Sole odottaa. Kuunnelkaa tuota ääntä. Nyt kukaan ei puhu seuraava runen aikana. No toivottavasti Valrus on siellä auttamassa mua puhumassa vähän. Kyllä, meikäläinenkin täällä on. Joo, se voi olla tukena mua. Sanokaa sit, kun mä laitan ite striimi päälle, kun mä en nyt... Sanokaa sitten, kun mä laitan pois. Jos sulla ei oo mitään, mitä haluat näyttää pikasta tai tämmöstä, niin se voi sammuttaa ja vaihtaa seuraavaan. No, siis tässähän on niin paljon näytettävää, mutta ei Joo. kai sitä tässä nyt tarvi mitään. Ei mulla oo mitään filujakaan niinku valmiina siihen. Selvä. No kiitos paljon runista. Joo. No, mä sammutan tän nyt. Jes. Seuraavaksi No, siis tässähän on niin paljon näytettävää, mutta... Tänne ainakin näkyy tuo hitbox. Ja nyt on täällä. No niin, ja ollaan takaisin linjalla. Okei, kiitos Jasille. Se oli viihdyttävä runi, hyvin selitetty noin. Mä en kokonaan kerran katsoa, mutta hyvä runi. Eli seuraavaksi Zelda 2 The Adventure of Link. Ensinnä vois kysellä ihan että kuuluuko onko äänet balanssissa hyvin? Kuuluuko musiikin? Mä yritin testailla silleen, että se olisi hyvä, että mä en tiedä, onko tää hitboxi. Nyt on jotenkin erilainen. Mulla pitäis kans olla mukana täällä puhumassa. Varus. Täällä ollaan. Eli co-hosti kans pitäis kuulua. Mut sanokaa nyt ihan vaan tosta nyt silleen eka. Vaikka tässä aluksi, että mitä se äänibalanssi. Voidaan vielä tässä vaiheessa säätää. Vähän nostaa co-hosti ääntä. Pikkasen vois nostaa. Eli mä oon tosiaan Sole täällä pelaa Zelda 2 ja Faurus sanoi säkin nyt vielä jotain, niin saadaan vielä nää kokeiltuvia äänet yhden kerran. Vaikka tässä testailtiin. No, täällä minäkin olen vielä toistaiseksi. Okei, puhe aika hiljaisen. Kenen puhe? Sanokaa vielä se. Tää on vähän tämmöstä säätämistä. Haluatko vielä ennen kuin aloittaa, niin kertoa tästä kategoriasta? Joo, eli Zelda 2 100% all keys, Toistaiseksi. one credit clear. Eli tässä kerätään kaikki itemit ja spellit ja kaikki avaimet haetaan ja käytetään ne avaimiin sopiviin lukkoihin. Ja tässä ei tarvii kerätä siis tai upgradea täysiä levelejä kaikkia 8. Se on sitten niinku oma kategoria, se on niinku niin sanotulla extreme rulesilla. Kerätään ihan kaikki. Voidaan sillä aikaa nyt taas miettiä tätä meidän hahmon sankarin nimeä nyt, että mikä se on. Annetaanko chatin päättää? Chatti saa päättää. Molempien ääni on hiljaisen. Pitäköhän tuplat sieltä päättää Filun nime. Monta merkkiä mahtuu? Otas nyt, paljon tässä on. Lunk ja long. 8 kirjainta. Joo, 8 kirjata. Tuplat päättää. No otas, mä voin yrittää vielä. Itse asiassa mulla on toi mun easy cap nyt, tai tää USB-portti vähän huono, se voi johtaa siihen, että äänet nyt pukailee. Sieltä tosiaan muuten... Kuopio. Tuleeko taas Kuopio? Mitä Siellä varmistaa, että kuulee muuten nyt. Mikä sieltä tulee? Onkohan nää väliin? Mä voin vielä ottaa itse Mä en tiedä, miten mä saisin erikseen ostettua nyt tästä ton. Tääpäs semmonen kikka. Mä otan tosta peliääniä ja sit tuolta erikseen tosta recording settings. Ihan pieni sekko. Sä voit mumble ääniä konfiguresta nostaa. Okei, mumble oma konfigure. Joo, mennä sekunti, mä katon. Valetiin. No mä ite oli kyllä kattominen, että nää tuntuu olevan aika hyvät jo ennestään, mutta valitettavasti hän ei sit ollutkaan. Mä en oikein tiedä saaks niinku
Ei pahoillani, että tää nyt tässä säädetään heti aluksi. Mut siis joku sanoi, että siellä ihan hyvin tuntuisi kuuluvan. Et mennäänkö näillä nyt sit vai säädäänkö me vielä kuitenkin? Mitä ainakin itse kuuntelin, ihan ok kuuluu. Jos yleinen taso on vähän hiljaisempi kuin edellisessä, niin se voi sitten jollekin tuntua hiljaiselta. Eli one CC tarkoittaa tosiaan one grade clear, että ei game overit pitäisi tulla. Jos kaikki menee hyvin, niin siitä ei myöskään tule. Mikä meidän muuten se oli nyt se nimi tälle meidän hahmolle? Kuopio. Kuopio. Onko se huono ennen? Jos edelliseen runiin nyt sit viitataan. Oot sä kauan juossut tuota peliä? Mä oon, siis no, peliä mä oon sen kun aloitin eka kerta, anteeksi nyt tuli virhe, Kuopio. Eliminoidaan tämä. Eli mä aloitin ehkä pari vuotta sitten, 2,5 vuotta sitten ekaa kertaa kokeilin speedrunnaamista. Sitten se on vähän semmoista on-offia silloin tällä kokeilu. Vähän se. Nyt tää kategoria, mitä mä nyt pelaan, on mulle kyllä ihan tosi uusi. Mä vasta 3 viikkoa sitten vasta aloitin harjoittelemaan tätä. Et siinä mielessä tää ei oo todellakaan mikään maailman ennätysvauhtia sit Kuopio. No niin sanon, kirjoitiks mä nyt siitä oikein tää? Kirjoitit sä 2 kertaa väärin Kuopio? Kuopio, ei kun 1 kerran väärin. Okei, kun mulla 2 eri striimiä pyörii tosta sekä Twitch että tää Hitboxin. Tai itse 3 striimiä näkyy mulla. Meni vähän sekas. Nyt pitäisi olla kaikki oikein. Alright, eli ollaanko nyt sitten valmiina? Eli mä rupean sit aloittelemaan, koska me ollaan vissiin vähän kuin jäljessäkin. Vedän tän alle tunnis läpi, niin siitä päästään takaisin aikatauluun. Okei, eli Kuulostaa hyvältä. Siitä sitten onnea vaan. okei, 3, 2, 1, nyt. Kuopion seikkailut. Se ei kuulosta Joo, eli nyt jos katsotte oikeasti semmosia hyviä speedrunneita, jotka yrittää maailmanennätyksiä sun muita, niin tässä kun mennään ensimmäiseen luolaan, niin ne resetoi täällä todella paljon. Koska valitettavasti tähän kategoriaan kuuluu RNG. Mun pitää saada vihollisilta tiettyjä droppeja, mutta koska meillä on nyt maraton stratsit, niin mulla on sitten backup plan, jos se tuu. Todennäköisesti ei tulekaan myöskään niitä kaikkein parhaimpia droppeja. Mut sen takia ehkä tää ei olekaan mikään sit maailmanennätys. No niin, eli nyt tuli ensimmäinen Magic Droppi. Ja mä olisin tarvinnut hyvän aikaa, niin tosta nyt sitten pistepäkin dropin tai myöhemmin kun päästään tuon ykköspalatin siellä 2 sitten hyvä isompaa droppia. Mutta ei sen haittaa paljon. Ja eikö tämän hyvän dropin mahdollisuus ole joku 1/5 vai 1/6? Noissa tässä on niinku vihollista jaettu niinku 2 tai 3 kategoriaan. Bossit ei tietenkään droppaa yhtään mitään. Ja sitten on nää vahvemmat monsterit, ne droppaa joka 6. monsteri droppaa 50-50 chancella joko pistepackin tai sitten ton magic dropin. Sitten nää heikommat viholliset droppaa ton magic dropin joka siis pistedrop jos sä toistat ihan tasan sitä samaa ruunia kuin aikaisemmin, niin sit se on todennäköisesti ensimmäisestä dropista saada pisteet on paljon paremmat. Ja tosiaan nyt sanon aluksi nyt tässä, että mä en ite kato nyt chattia ollenkaan. Että ohjatkaa kaikki valitukset nyt sitten sinne Valruksille. Mä en kuuntele. Se poimii multa sieltä niitä kysymyksiä. Also, if you want me to answer some questions in English, also can speak English as well. And Karska is handling all the Swedish questions. Yeah. Yeah. At this point, actually, I want to get a shout out to Bad Breaks and a lot of the good Swedish speedrunners. They have been helping me a lot, giving me a lot of support in this when I've been trying to practice. So they've been huge help, especially Bad Breaks. And he's an awesome guy and very good Zelda 2 speedrunner.
So now is my... Tässä on nyt mä yritän... RNGC kuuluu myös se, että mun pitää yrittää manipuloida näitä RNGtä. Mä teen tämmöisiä jännän näköisiä koukeroita ja niinku tanssahteluja Dark World Mapissa. Tarkoituksena on saada noita monstereita ilmentymään mulle sopivasti tavalla, että mä pystyn väistelemään. Tai sitten että mä saan ne ilmestyy juuri kuplaosio, mikä vie paljon aikaa. Oho, ja se on myös aika vaarallinen, koska just muutenkin tässä pelissä on paljon noita laavapittejä sun muita, mistä tietysti kuolee saman tien. Tässä on helppo mokata sitten aika paljon. Ja monesti mun harjoittelussa aina tulee niitä tehtyä. Varsinkin nuo botit sitten mielellään yrittää tökkästä sua tonne laavoihin sun muihin jorpakkoihin. Ja siksi nuo botit onkin tämän pelin vaarallisempia vihollisia. Ne on semmosia tosi heikkoa vihollisia, semmosia ihme hyytelötyyppejä, jotka ei tee mitään damagea, mutta just se knockbackaa jotain laavoihin, niin se tekee niistä todella vaan. Ne on äärettömän ennalta arvaamattomia. Ne liikkeet on tosi semmosia sähköjä ja tosi yllättäviä aina liikkeeltä. Ne rakastaa trollata speedrunneja. Ja nyt mulla on vähän se huonot säkä, että mä oon menettänyt nyt jo mun beam swordin, kun tuli osuttua siihen kuplaan, että tää voi mennä vähän sen hankalammaksi. Just kun mä en saa tapettua niitä botteja sille kaukaa. Mulla tulisi tää nyt selviä. Eli mä tarviin tässä ekas palatsissa myös hyvää tuuria sille, että mun pitäisi saada yksi hyvä droppi noita vahvoilta monstereilta, ja mä en pysty oikeastaan vaikuttaa siihen mitenkään, miten se tulee. Ja chanssi, että ei tuu mitään, on 1/4. Ja mulla on 2 chanssiä saada iso pistedroppi. Jos mä en saa, niin muut jää pahasti tulee niinku alilevutettu. Mä en saa hyödytettyä sitä, että aina saa palatsi lopussa aina level upin. Ja se mun pitäisi saada aina ajoitettua nuo mun level upit silleen, että mä saan niistä mahdollisimman paljon pisteitä. Mä canceloin noita pienempiä upgradeja, että tulee mahdollisimman isoja upgradeja sitten aina just siinä palatsin lopussa. Ja tässä on nyt tämmöstä kikkailua, että mun pitää saada kans, mä en saa tappaa noita skeletoria tai stalfosiineja. Ja siksi, että mun pitää saada nyt se no, näette sais ikinä kyykystä lyödä, koska ne pomppii sun puuron yli. Nää hölkkäät on siitä pahoin, ne treinaa sulta experiencea ja se on tosi huono juttu tässä ekas palatsissa. Koska tässä alussa on tosi tärkeää saada nyt paljon näitä expaa. Et mä saan sen Attack 4 tässä sitten palatsin lopussa. Tää on siinä mielessä paljon helpompi kuin esimerkiksi low percent. Siinä on todella paljon tarkempi. Pitää laskea tosi tarkkaan, että mitä vihollisia lyö ja mitä ei. Ettei tuu ylilevutuksia ja alilevutuksia. Tää on siinä mielessä easimpi ja chillimpi kategoria. Mä ajattelin, että tää on sen takia ehkä vähän parempi tää maratonijuoksua. Mutta ja eka palatsi on ainoa semmonen, missä mä oon tosi riippuvainen onnesta jopa. Nyt on vähän tämmönen tilanne, että maraton stratsi otetaan vähän turvallisemmin ja mä otan tästä tän fairin ihan varmuuden vuoksi. Mä et mielellään en kuolisi ihan turhaa vaan Shaofin takia. Ja just sillä oikealla XP-manipuloinnilla pystyy välttämään oikeastaan kaiken grindaamisen ja sitten pystyy olemaan kuitenkin ihan melkein täyslevelinen, kun siis, pelin menee läpi. Joo, ettei tarvitsisi jäädä mihinkään grindaa, koska se on tärkeää. Kyllä tietysti pienelläkin levillä pystyy pärjää pelaa pelin läpi, mutta se voi aina, jos on pienemmät levelit, niin totta kai niin se tekee vaan asian vähän haasteellisemmaksi. Tähän toki voi pelata melkein minimivissi on 3-1-1, että jotain upgradeja on ihan pakko ottaa. Oho. Mut nyt, mä oon sit välillä aika paljon hiljaa, joskus vaan pitää vaan keskittää aika tarkkaan.
Ja varsinkin tietyissä kohtia Overworldissa mä mieluummin on hiljaa, että mä saan kuunneltua sen musiikit. Koska se auttaa mua ajoittaa sitten liikkumaan just oikeassa kohtaa. Sano vaan mullekin, kun pitää olla hiljaa, niin... Mä rupean niitä feilailemaan. Mä itse asiassa rupesin nyt mietittämään, kun mä kerran jo törmäsin semmoiseen hölkkään ja viholliseen, joka reinas multa experience. Et voi olla, että mä saatan tarvita kyllä tappaa muutama botin ylimääräistä. Tää on nyt se klassinen tilanne, mä varmasti tuun osuun nyt tommoseen bottiin. Just tän käytävän lopussa. Ui! Meritään mahdollisimman paljon aikaa. Ja life meni siihen. Se on tulee vähän huono säkä. Toi olisi melkein voinut hypätä laavaa ja itsestä etukäteen. Ootas nyt, tapetaan nyt varmuudeksi vuoksi toi 11. 169 on mun mielestä aika hyvä luku. Nyt mä saan tappaa tän. Nyt toivomus oli, että tosta tulisi droppi. Ja pistedroppi tulee. Nyt me ollaan turvattu meidän levutukset. Tai että saadaan se parempi miekka. Ja saattaa maksimipotentiaali tosta palatsin lopussa olevasta upgradeista. Ja tosiaan ottamalla pelkkiä noita attack-upeja, niin saa sitten isommat XP-rewardit noissa kaikkien luolien lopussa tai näiden, mitä nämä nyt on, palatsit. Joo, se on ehkä helpompi sit. Huomaa sitten, kun meillä on niinku attack 8 ja sitten muut on magicit ja lifeit on tosi alhaalle. Huomaa, että sit saa sen 8 tonnia pisteitä ihan vaan pelkästään siitä palatsin lopusta. Se on ihan huima ero siitä, että saisi jonkun muutamasta. Nyt tuli putelidroppi, mutta se ei oikeastaan haittaa. Taas mulla on oikeastaan vähän hidasta tappaa tää horseheadi. Mutta tää on oikeastaan semmonen varma tapa saamaan aina hittiä. Mä aina tuppaan välillä missaamaan, jos mä lyön tällä ylhäällä. Ja nyt tärkeä canceloida. Eli nyt sen näkee, että mulla on niinku seuraava level up tulee tonnista. Mulla on 109, niin mä saan 900 pistettä tästä upgradeista. Ei 900, joo. Ja RNG tosiaan siis vaikuttaa tosi paljon tähän runnaamiseen silleen. Myös muutenkin noiden droppien, no. Tietysti vihollisilla on omat hyökkäyspatterit sun muuta. Mut sit toi Overworld on semmonen, että se pitäis mahdollisimman paljon saada tietysti vältettyä noita enemy encountereita. Niitä pystyy jonkin verran manipuloimaan itse. Mut loppujen lopuksi on aika paljon kyse tuurista. Ja sä oot vissiin varu sitäkin kans. Yritetään speedrunata tätä. Voit kans kertoa vähän omia kokemuksia tästä, että millainen tää on speedrunattavana peli. Koska tää on oikeastaan ainoa peli, mitä mä ite koskaan kunnolla yrittänyt speedrunata, ainakin striimeissä. Niin verrattuna johonkin muihin peleihin. No tää on aloittaa, tää on ihan tosi vaikea, että sen takia että tää vähän jäi sitten, kun ei oikein tullut muutamalla ekalla runilla oikein mitään tästä, niin jäi vähän sivumalle sitten muiden projektien varjoon. Itellä ei nyt jäänyt tää tosiaan, tää on niinku tää suosikkipelejä, tää on ainoa semmosia harvoja pelejä, mitä mä jaksan pelata alusta loppuun, niin tää on jäänyt sit mun speedrunin ainoa semmonen rutiini, mitä jaksaa toistaa, uudestaan. Tää on semmoista, kyllä. Joo, mä en tiedä, tässä mun mielestä aika hyvä balanssi yleensä. Kombatti tässä on aika tosi mukavaa sitten, kun tää niinku hallitsee ja tietysti hyvin tasapainossa verrattuna siis johonkin samantyyppisiä pelejä, joku vaikka sanoo
mikä sen on esimerkiksi Battle of Olympus tai joku vastaava, niin se on vähän... Mä oon ongelmissa. No esimerkiksi mä otan ton Life 2 tässä, jos mä en muista seuraavasta upgradeista. Tai helat täyteen. Itse asiassa olisi vaikka... Itse asiassa ei. Mä tein kamalan mokan. Mun piti säästää tuon jumpi tietenkin toi. Totta kai. No. Tiedä mitä mä oikein ajattelin. Nyt mä itse asiassa mokasin nyt saman tien. Eli mun piti käyttää siis tästä totta kai jumpi. Nyt mä paus vielä. Odotas nyt, mä sain vielä tuon piste sopi silloin kun mun ei pitänyt. Nyt mulla kävi ihan todella nolo. The most embarrassing. Eiku on mulla jumpi. Tää on mokka, jota mulle ei koskaan ennen sattunut. Ihan vaan I was actually certain that I don't have enough of jump. I'm actually kind of nervous, so I do stuff that I shouldn't really do. I'm trying to play over safe, and then not playing the way I used to. I'm very sorry. Yeah, this is marathon. I'm trying to play too safe, not sticking with the plan. So very dumb mistake. Very crucial to preserve your magic. Actually, I'm trying to get an encounter here, but now I'm not getting encounters, but it's okay. So that was embarrassing, but let's try to forget all that. Forget you ever saw it. It's quite funny that when you need a magic drop, then the 1 of the 8 chance of getting the point back drop is actually the point back drop. Now I don't need it, then it always comes. Se on kyllä outoa, että ei ikinä tehty niinku toista Zeldaa tähän tyyliin sivusta päin kuvattuna. Joo, se oli kai se oli sitten ehkä sit se seuraava 3. Zelda sen verran menestynyt, että ne ajatteli, pysytään sit siinä pläänissä, että tehdään vaan tommosia ylhäältä päin kuvattuja tai 3D-Zeldaa sit. No niin, sitten se meni 3D:hen, niin... Joo, se on varmaan vaikea enää nykyään tehdä sitten enää 2D-pelejä ylipäänsä ollenkaan, kun Zelda sen verran menestynyt franchise jo. Vaikea enää hahmottaa, että ne enää lähtis tekemään side-scrolleria. Se on vähän se 80-luvun juttuja. Joo, mutta kyllähän niinku käsikonsoleille on kuitenkin jatkettu Zeldoja tosta. Mut ne on sit kaikki ollut just sitä A Link to the Past-tyyliä. Paitsi ne 2 DS. Onko siellä ollut joku? Vai mikä? Sole tosissaan, älä hätäile, muista, että tää on siis tallennusnimi, mikä tässä nyt on. Niin, Kuopio. Pitää Kuopion vuoksi nyt sitten vähän feilata vai? Ja vaan. Kuopio saatana. Pysytään roolissa. Ne CDI-pelit ne voi unohtaa ihan kokonaan kyllä. Zelda sai tulla, aivan Kuopio sai tulla huoneessa vanhaa kokemusta ja virrat meni heti täysin. Vanha rouva näytti vähän skilleä siellä. Mä oon tosiaan siis, jos puhutaan tää mun Zelda 2 speedrun urasta, niin mä oon oikeastaan enemmän pelannut sitä low-prosenttia. Eli siinä on oikeastaan se kikkana, että siis mahdollisimman vähän tietysti itämeet, mutta sitten myöskään haeta sitä kynttilää, että se on sit hauskaa mennä tämän Death Mountainille ilman mitään valoja. Se tarkoittaa sitä, että näitä vihollisia ei näe ollenkaan. Oikeastaan nyt mä muuten tein taas hassun moka, että mä unohdin upgradeata mun Lifein 3, tai yleensä pitäisi tehdä. Jossain vaiheessa aina se unohtuu. Se oli yksi niitä asioita, mitä mä edes, yritin muistuttaa itseäni kovasti. Muistan upgradeit. Ei sinänsä hidasta, mutta se vaan tekee tämän vielä vähän enemmän varovaisempi. Paitsi että nyt ei kyllä tästä
yöstä väistämistä tule kyllä yhtään mitään tällä kertaa. Et ei sinänsä niinku mikään katastrofi, vaikka niistä nyt taas yksi elämä tuohon hukkaan. Niitä on, pitäisi olla muutama ylimääräinen. Mulla on tarkoituksena ollut se, että kerätä aika paljon noita lifeja joka tapauksessa. Ja sitten yrittää tehdä muutama noita... Oi paska. Mahdollisimman typerä kuolema taas tähän. Eli nää pitäisi ottaa ihan maltilla. Ei nyt oikein ole kärsivällisyyttä taas. Eli siis muutama... Oli ajatellut, että mä teen muutaman semmosen death abusen. Säästäis aikaa. Mutta jos mä nyt hirveästi taas mokailen tässä ja kuolen ihan paikoissa, jossa ei pitäisi kuolla, niin voi, että sitten jätän ne death abuset kokonaan väliin. Et siinä mielessä vaikka nyt tuollakin pari kuolemaa, niin se ei nyt ole ihan, pitäisi olla mikään katastrofi. Totta kai nyt mulla ei enää yhtään lisäriä, nyt rupeaa olemaan vähän vakavampi paikka. Jos nyt kuolee, niin sit se on niinku takas alkuun. Koitais nyt vähän rauhoittua ja ottaa iisisti ja panikoida ihan liikaa. Ja tosiaan aika vaikein tästä tekee se, että jos yhdenkin hitin jossain välissä ottaa, niin menee se rytmi helposti noihin AI:hin sekaisin ja sitten voi ottaa toisenkin hitin aika nopeasti siihen perään. Joo, se on näistä Dairoissakin vielä paha, ne silleen melkein tappaa 2 hitistä. Otan nytkin ihan varmuuden vuoksi vaan shieldin, vaikka näissä ei pitäisi ottaa sinänsä yhtään hittiä, mutta mitä tahansa voi sattua. Tässä on vaan tosi järjestetty tuo yksi botti, jos se aina jää tuohon eteen, niin ne pilaa aika pastilla sitä rytmiä. Joo, mutta silloin kun on maratoni päällä, niin ihan mitä tahansa voi sattua. Nyt tuntuu että siltä, että kaikki menee vähän pieleen. Kuopio. Kuopio, joo. Ja maratoni. Sole unohti nauttia soleja ennen urnausta. Joskus se vähän rentouttaa kyllä toi alkumahooli. Sanotaan, että joo, tosiaan joskus pieni känni voi tekee hyvääkin. Tää on vähän semmonen ensimmäinen striimitapahtuma, niin ensimmäinen kokemus. Niin vielä ehkä voi olla vähän semmonen erikoinen tilanne mulle. Niin mä ajattelin, mä varmaan jännitän pikkasen ja niin sitten vähän tekeekin. Teekö sit seuraavat tulevaisuudet Finrons, jos niitä enää pääsee enää runnailemaan. Niin vielä ehkä voi olla vähän semmonen erikoinen tilanne. Noit punaiset kirvesjätkät, ne on aika nopeasti kuolemaksi. Joo, sattuu joskus olla vielä todella ärsyttävä patteri. Ne käy tosi aggressiiviseksi ja ne vaan viskoo niitä kirveitä eikä oikein. Siinä on ihan mielettömän pieni aikaikkuna väistellä niitä. Ja se on todella vaikea joskus saada ne tapettua nopeasti. Varsinkin jos siinä on jotain botteja häärimässä, niin mitä vaan voi sitten tapahtua. Mut musta tuntuu, että nyt kun ollaan vähän niinku tää Vasara saatu, niin rupeaa olemaan vähän se... Että kohta me saadaan se downstabia, musta tuntuu, että siinä vaiheessa tää rupeaa ehkä pikkasen helpottua. Me saadaan kans life-containereita enemmän ja Link rupeaa olemaan vähän niinku monipuolisempi hyökkäykseltä ja sit kun saadaan downstabia sun muuta, niin tuleeko tää pikkasen helpompaa tää kombatti, niin nää Palatsi 1 ja Vasaran haku on oikeastaan se melkein semmoset niinku vaikeimpia osia tästä runnaamisesta. Mä en nyt mene sanoa, että niinku loputkaan tästä nyt olisi helppoa, koska sit aina jos mä sanon jotain ääneen, että nyt tää pitäisi olla helppoa, niin se aina sitten peilaantuu. Ja keskivälille tää muutenkin vähän niinku helppoutuu tää koko peli oikeastaan, jos on vaan sopivaa leveliä tullut. Mut sitten taas
Great Palace lopussa on erittäin haastava. Joo, se toisinaan voi olla kyllä vähän kinkkinen. Ja sitten tässä pelissä on niitä kuuluisia Nintendo-hetkiä, että seinän läpi pitää hypätä ja hautakivi pitää löytää hautuumaalta ja näitä Joo. tällaisia hauskoja. Joo, monesti se vaikeus on ehkä just niissä puzzleissa, mikä tässä on. Aloittelijallekin ehkä, no niin, tämä ei ole vielä. No, otas nyt. Tää on joo, ihan varmuuden vuoksi ihan laittaa. Okei, nyt vähän rentoutuu pikkasen, nyt saatiin vähän tuohon toi yksi lisäri. Tuo jotain virhemarginaalia sentään. Otas nyt, joo. Sitten jotain medicine ja sen jälkeen päästään tonne hakee se down stabi. Joo, ei mennä pakuun juttelemaan. Käydään tossa resetoimassa noin encounterin. Että ensinnäkin tää suo on yksi semmosia vaikeampia mestoja, mistä nyt missä näitä on vaikeet siis vaikea väistellä just näitä encountereita. Oma liikennöpos on tollanen etanamainen. Joo. Se on ihan sit puhtaasti niinku RNG vaan sitten. Pitää saada vähän apuja. Sitten nopeasti taas shieldit ja tää. Se on hassu seikka tosiaan, kun speedrunnailla joskus, niin joskus hassusti, että mitä varovaisemmin sä yrität pelata, etkä pelaa sitä ihan normipeliä, niin sitten on enemmän semmosia hassuja virheitä sattuu. Rupeaa olemaan vähän semmonen epävarma ote omassa pelaamisessa, kun rupeaa pelkäämään vähän liikaa. Siis kyllä on, se pikkasen kyllä nyt näyttää nyt merkkejään tässä. Toivottavasti tähän lämpimään. Nyt saatiin sentään toinenkin elämä. Jos nyt päästään hengessä kaupungille asti, niin voidaan vähän hengittää sitten. Elää ota reessiä. Tadeluot. Okei, nyt mulla käy onnekas. Siis on tommosia pieniä liikkeitä, kun yrittää saada noita monstereita ilmestyy vähän tietyissä paikoissa, niin sit saa sen vältettyneen pakollisten encounterit, mitä olisi muuten tullut. Yleensä aina ton kiven jälkeen esimerkiksi aina tulee encounteri, saatiin sekin väistettyä. Tosi pieniä tanssaliikkeitä. On kiva katsoa silleen, jos katsotte speedrunneja, tai hyvät speedrunneja, nämä tekee tommosia omituisen näköisiä liikkeitä, mikä näyttää siltä, että ne on tommosia niinku D-pad slippejä. Niillä on monesti kyllä ihan tarkoituksensa. Speedrunnat ei tee vahinkoja. Ei. Okei, nyt vartiomies sanoo, että me voidaan painaa alaspäin ilmassa, niin pystytään stäppäilemään. Tätä kombatti muuttuu paljon mukavemmaksi, sulavammaksi. Pystyy paljon enemmän vaan juoksentelemaan eteenpäin. Ja sitten mikä avainasia tässä on, pystyy käyttämään semmoista niin sanottua jackhammer-tappaa, mikä tappaa vähän kun mennään vihollisen hitboxin sisälle ja me hakataan alaspäin nappia, niin se tappaa yleensä viholliset todella nopeasti. Joskus jopa noita bossejakin voi tappaa tuolla jackhammerilla.
erittäin nopeasti. Yleensä ne on vähän riskikkäämpiä. Tästä feeri valmiiksi. Varmaan ei nähdä Jackhammeria ainakaan Barbarassa. No ei nyt enää, kun mulla noin monta elämää meni jo tähän alkuun, niin se on, jos mulla olisi ollut se 4 lifea tai jotain vastaavaa siinä Barbas, niin sit mä olisin voinut kokeilla sitä Barba Jackhammeria, koska se on todella siisti, kun sen saa sitten, jos siinä onnistuu. Kyllä se nopeasti pitäisi mennä ilman. Tosiaan tää 100% helpottaa tätä peliä jonnin verran sillä tavalla, että käydään tosiaan nämä kaikki elämät hakemassa, että Itse asiassa ei käydä hakea kaikkia elämiä. siis ei elämiä, vaan Hard containerit. life baaria saadaan, niin, hard containereita. No, joo. Mietin mikä oli suomalainen termi, enkä saanut sellaista pääni. Joo, se tosiaan kyllä helpottaa siis muutenkin se, että kun käydään hakemaan myös kaikki avaimet, niin ei tarvitse oikeastaan miettiä sitä, että jäisi noista pisteistä kanssa nyt sitten vajaksi. Totta kai monia muitakin asioita tietysti helpottaa paljon tässä 100%. Tämän pitäisi olla aika easy. Varsinkin sen jälkeen, jos on pelannut paljon sitä low prosenttia pelannut, niin teoriasta niin pitäisi olla semmoinen easy. Se mikä tässä on kyllä tässä 100%, tässä ei nähdä niin paljon mitään kikkoa tai niin paljon tosi tarkkoja stratseja. Tässä on... Tää on siinä mielessä just vähän tavallaan tylsempi. Jossakin määrin. Tää on niinku puhutaan sitä oikeastaan vaan kombattia, pitäisi niinku pelata vaan tarkemmin ottaa actionia. Sitten low prosentissa tosi paljon enemmän strategiaa ja taktiikkaa. Enemmänkin just noita pisteitä ja Magic kanssa. Niitä pitää säästellä ja manipuloida just oikeisiin paikkoja, upgradeja ja sun muuta. Se on tosi mielenkiintoinen itsessään. Siinä vaan sitten tulee resetti aika kovaksi, jos ei dropit tule oikein tai muuta. No, vai onko näin edes? ei se oikeastaan sinänsä ole niistä täysin riippuvainen. Ei oikeastaan missään vaiheessa ole riippuvainen täysin niistä. Aina on backup plan itse asiassa joka dropille. Tai sit se, että Jaa, okei. nyt me saatiin jätä vitona, voidaan nyt sitten toi Life 3 nyt tässä palatsis aina sitä upgradeata. Mä sanon näin tähän, että mä muistan itselleni kanssa näitä, etten vahingossa mene mitään tekee typeryksiä. Joskus näitä speedrunaiset, varsinkin jos innostuu paljon höpiseä tai muuta, niin upgradeaa vääriä asioita. Se on low procentissa on varsinkin tosi niinku, se on niinku ihan kuolemaksi. Siitä on tosi vaikea enää toipua, jos ei. Että jos upgradeaa vääriä tilanteita, mutta tässä nyt kun muutenkin jaetaan kaikki avaimet sun muut. Tässä on harvoja kohteessa todella oikeasti tarvii Magicia. Ne on ne muutamat pari kohtaa. Tota mun itse asiassa tarvitsisi tappaa. Tää on siis noin lifeit tosta. Tää on semmonen hassu kohta. Tää on ihan puhdas särky. Nyt noi botit tonne laavan reunalle hytisemään. Niin tää on semmosia ilkeitä kohtia. Nää on semmosia tilanteita, mistä noi botit pystyy trollaamaan tosi pahasti. Jos ei ne tuu, niin tonne oikein uskalla mennä.
Ja downstabi helpottaa tossakin. Joo, kyllä se paljon. vähän, mutta... No, se nyt meni vähän rytmi sekaisin. No, joo. Teis mitä me saadaan tosta life upgradea. Anyways. No niin, tää oltais saatu, jos mä olisin etsinyt ensiksi kästää sen life ja sit ottaa sen magic täydennyksen. Ei me mitään lifea tarvii. Jolostrat siellä vaan eteen. YOLO! Chatissa kysytään, että mitäs Sole? Mitäs tässä? Koko nyt aika pitkääkin tässä on nyt vähän ollut hermostunut. Mennään tätä omaa vuoroonsa. Miten tässä nyt sitten tulee käymään. Itellä oli onneksi heti tuohon maratonin alkuun, niin ei kerennyt liikaa stressaa. Joo, se on odottaminen kyllä aika hienottava. Too much excitement. Ei siinä mitään, ei tää tietenkään maailmanloppujen nyt tuu mitään huippuaikoja. Vai onko? Kyllä se on maailmanloppu, jos ei VR kolahda Ainakin nyt. Kuopion loppu se on se. Kuopion sähköt katkee lopullisesti. Kuopio on peruttu. Mutta okei, sanotaan toi, mikä estimate esimerkiksi noin suurin piirtein kuin 1.40, niin siis tässä ei mikään pahin niin moka, mitä voi tehdä tyyliin kuolla game overi Death Valleyn lopussa. Siinä menee sitten joku 4 minuuttia ekstra aikaa. Et se yksittäisiä mokia nyt ei ole mitään semmosia, että runi menisi ihan täysin piloille. Et sanotaan, että tässä runissa on se suut chilli. Toinen ehkä sit pahin on Palatsi 4 kuolla just ennen bootseja. Ne on semmosia muutaman minuutin juttuja. Et ei niinku mitään semmoista ihan överi super pahoja. Et nyt odotetaan tuntia pidemmin menee nyt tässä runissa tai vastaavahan. Nyt mä oisin tosta mennyt välistä. Toiset taas niistä tulee monta peräkkäin, niin sitten tietysti se voi vähän vakavampi. Se on aika harvoin. Yleensä joka runnista on aina yksi semmonen isompi moka. Päästään kuitenkin siihen about tunti 30, ehkä vähän täällä. Zääs kysyy, että mitä noi punaiset tyypit heittelee. Hetkinen. Mitä? Noita jotain moukarin näköisiä kanankoipia ilmeisesti. Puhutaanko nyt siitä Death Mountainin tyypistä? Kai ne jotain Ei. vasaroita, vai? Vaan tosta punaisesta pirun näköisestä tyypistä, joka oli aikaisemmin. Pirun näköinen. Ai niin joo, niin ne no, kai ne jotain moukareita, vasaroita. Mä en oikein osaa sanoa nuijia. Kanankoipia ehkä sekin on sit se oikea vastaus. Ken sen tietää. Nyt Jolestratsit meni vähän pieleen. Onko tietoa, kenellä on VR? John Ja mikä se Nurminen on? pitää Pro JN on striimaa. John Nurminen on ruotsalainen speedrunner. Sillä on aika moneen kategoriaan maailman ennätys.
Tässä pelissä on kyllä niin monta kategoriaa, mitä mä sekoilen. Siis tässä on todella paljon näitä kategorioita olemassa. Ja just tässä on aika paljon erilaisia glitsejä tähän peliin. Joitakin glitsejä, mitkä rikkoo tämän pelin ihan täysin, ja sitten on semmosia glitsejä, jotka rikkoo tätä peliä niinku vähäsen. Sitten on tämmösiä puhtaita glitsejä, jotka ne low prosenttia ja sitten 100%. Ja sitten on tietysti aina, joka versio on vähän erilainen. Eli Upscale on vähän niin kuin erityyppinen peli ja sitten on PAL-versiot on erilaisia kuin NTS. Ja sitten itse asiassa Virtual Consoletkin on erilaisia vähän se. Mä itse pelaan tällä Wii U Virtual Console tällä hetkellä. Ja tääkin itse asiassa muuten hitaampi kuin perus NES-versio. Tää on sellainen... joka 10 minuutti tää jätättää noin sekunnin verrattuna. Tää kanssa, että mä en tiedä. Aikaisemmin jätin sen putelin ottamatta, nyt mä kokeilin chance, että saaks mä putelin uudestaan. Mut joo, eli tää jätättää noin sekunnin joka 10 minuuttia. Jos tää olisi semmonen 90 minuutin runi, niin tää jätettäis sen 9 sekuntia suurin piirtein. Ei mikään ihan hirveän iso ero, mutta ehkä jollekin maailman ennätys havitteelle tää Virtual Console on huono vaihtoehto. Joo, no en runin pituuteen näe ole hirveän paha. Mulla ite oli vähän tosi ongelmia se, että millä mä ite striimaan, koska mulla ei ole sitä jenkkikonsolia. Ja PAL-version kanssa jää älyttömästi hitaampi, se on 17% ja se rupeaa olemaan sen verran iso ero, että sillä oikein ehkä jää nää kehtaa striimailla. Tai siis yrittää mitä maailmantaksia. Mä saan katsoa läppiä. Nyt mä sanon itselleni muistutukset muistaa sitä. Eihän sekin olla hyppimät tonne alas. Mut siis se piti sanoa, että just toi Magic kans, tai siis upgradein kanssa pitää olla varovainen, että nyt ei unohda Magicin upgrade. Kato monesti just kanselointia sitten. Pitää muistaa sitten upgradeata myöhemmin, kun tulee se tilanne.
mä en oikein pysty välttämään tätä damaa. Se on semmonen, että jos siellä mokkaa, niin siellä ne rangaistukset on tosi kovia. Siellä on paljon semmosia tilanteita, missä on helposti paljon noita rotkoja ja laavoja ja sun muita, missä menettää sit elämän kokonaan. Pienistä asioista sit voi tulla tosi paljon takapakkia. Hauska juttu tuonne palatsille mennessä on, että jos sä yrität ottaa tuossa niin kun ylämapissa yrität ottaa sen lyhyimmän reitin, niin sitten saat noita väkinäisiä kohtaamisia tulee pakosti tossa, että sit menee vaan enemmän aikaa, että parempi kiertää sivulta. Joo, se pisin reitti on niinku, tämä näyttää pisimmältä reitiltä, se on niinku se nopein, paras. Siitä on niin pitkä, että siis kun mä oon joskus muksena, kun menin sitä pisintä tai lyhympää reittiä, niin mulla ei mitään muistikuvaa enää edes, miltä se näyttää se niin sanottu lyhin reitti. Tai se, että jos menee niitä pakotettuja encountereita pitkin. Varsinkin kun speedrun niin paljon tätä, niin ei enää oikein muista semmosia, miltä se normi runaaminen näyttää. Jos nyt mä taas otin tossa turhaa aikaa. Onkas nyt meneekö tuolla vai ei? Saadaan toi level up tuolla. Saatiin tosta Magic. Tuo on vähän tommonen 50-50 chance, tuleeko sieltä aina. Tuleeko sieltä pistedroppi vai tuleeko sieltä toi Magic droppi? Niin kuin monesti yleensä noissa patsaissa. Joissakin paikoissa se on niinku ihan tulee 100% todennäköisesti tulee se Magic droppi. Niitä ne jos tietää, niin helpottaa tämän pelin pelaamista jonkin verran. Nyt on taas Twitchissä näkyvissä. No, anteeksi nyt Solelle ja kaikille. Mä oon tosi pahoillani, niin mulla ei mitään hajua, että miksi tää tekee tätä. Tää on nyt tän Solen striimin ajan tehnyt tätä. Onko siellä pakkausasetuksessa jotain, mistä tää skripti ei tykkää? Mä oon pahoillani. Älkää lähtikö pois minun takia. Antakaa anteeksi. Blame tai Kuopio. Kuopio on tapahtunut. No. Mä en tiedä, ettei se vaikka Twitchissä satu olla jotain. Mä en tiedä, olisiko sit mulla liian kova kuin bitrate tai joku väärät setit muuten. Paha sanoa, koska se kumminkin näkyy tuolla selaimen kautta, mistä mä nyt kaappaan sen. Mutta taas niin kun sillä skriptillä, niin se ei toimi kunnolla. Että en ymmärrä. No, nyt mulla ei kyllä ollut tarkoitus, mutta no, otettiin tommonen databuse tohon väliin. Toisaalta sitä aikaa, mutta oli oikeastaan vahinko. Ihan ok tilanne kuitenkin. Niin siis, ihan tarkoituksella säästettiin. Mut siis tää on se kohta, jossa oikeesti normaalisti kaikki speedrunit vetää sen databusen. Nyt mä satuin vaan jotenkin törmäämään siihen
siihen mulkkuun, siihen joka nyt on se leijuva pääkallo. Jaania olentoja. Mut ei se mitään. Ei se oikeastaan mitään siinä mielessä vielä pilaa. Voidaan yrittää säästää elämä sit tossa loppuvaiheessa. Tää nyt toivoo esimerkiksi Magic Dropia näitä, niitähän on muutamia tilanteita, jos mä voin vielä saada sen dropin. Tarkoitus nyt siis pääasia, että mä saan tarpeeksi Magicit, mulla on bossia varten sitten reflekti. Ja se vie melkein kaiken Magicin. Mulla riittää, mä saan yhden Magic Dropin jostakin vaan. Mut kyllä mä pystyn myös ottaa tuon yhden lisärin vielä kuolemaan. Se vaan tarkoittaa sitä, mitä mulle jää yhtään niinku varalle sit vaan. Huono yritys. Tarvitko hiljaisen hetken, että keskityt bossiin? Ei siis tässä bossissa ei niinku mitään niinku keskittymistä tarvitse. Sille oikeastaan edes... Ootas nyt, kun vaan pärjää näissä Iron Knuckles. Mut kyllä mä sanoisin... Hehe, ai joo. Mä tiedän, jotkut ei ehkä välttämättä tajua sitä vitsiä, mutta se näyttää, että sitten tää bossi tässä on kyllä aika hurja. Itse asiassa muuten mun täytyy varmaan näköjään tappaa itteni joka tapauksessa. Mä oon muistin, että tähän mä saan noista... Tähän noista tuu tarpeeksi noita. Näytikin noista puteleista. Nickel entered channel. Joo, millään pystyy oikeastaan nyt pelastaa itseään. Ainoa tietysti ihan hirveä ratkaisu, jos se menisi nyt ylös. Palat siitä ja grindaan niistä patsaista. Ellei sit tietenkin tästä, no tästähän se tuli se. Tuo on vaan jotenkin niin huono. Hyvä sattuma, että nyt molemmista patsaista tuli Magic Droppi. Ehkä pelin vähän sen sääliin mua. Yrittänyt pitää tää elämä. Onko tää viimeinen elämä? Ei kun mulla on yksi tän jälkeen, mutta mä olisin joutunut Death Abusaa, tai sit kun tappaa itteni, että mä olisin saanut Magicit refillattua. Niin sen jälkeen olisi ollut vaan niinku viimeinen elämä. Niin sit olisi mennyt vähän semmoiseksi jännäksi tää urni. Ja nythän mulla on, jos mä nyt selviin tän kentän, niin mulla on vielä se yksi niinku elämä niinku virhemarginaali. Et voi vaikka mokata jossain. Vaikka vahingossa hyppimällä laavaa tai jotain muuta kivaa. Mä vaikka demonstroida sitten jossain vaiheessa, miltä se näyttää se laavaa vahingossa hyppiminen. Se tulee sille yllärinä sitten. Eli tähän me tarvitaan sitten reflektiä. Shieldi päälle nyt, hiljainen hetki. Tää on vakava paikka. Vaikea bossi. Ihan sika hyvin. No niin, voi pojat, nyt saa taas puhua. No niin. Olit vaan paikalla. Siinäpä se. Soi tän kentän bossi, et pysy paikallasi ja rukoile. Mikä tossa olisi voinut mennä pieleen? No siinä on Ei se, että mikään. se ilmestyy sun päälle. Et sit oikeastaan se on se, mitä se saattaa joskus tehdä, että se spawnautuu siihen, missä sä oot. Ja sä et pysty väistämään sitä. Aa. Kyllä tossa voi käydä joskus niinkin. Ja sit jos tuut silleen sit tohon bossiin silleen, että sulla on niinku viimeiset HP, niin sit pitää oikeesti toivoa hyvää säkää. Joskus se on muutenkin tommonen, itse asiassa toi bossi, se on puhtaasti random. Se tekee ihan mitä huvittaa. Et joskus sitten saattaa väistää kaikki ne sen omat luorit. Ja joskus sitten niinku kuolee niinku saman tien. Siihen ei voi ite mitenkään vaikuttaa.
Ja nytpä ollaankin jo maksimi attack levelillä. Joo, toki. Eli tää on se mihin me ollaan oikeastaan nyt sitten... Niinku jo, tän takia meillä on näitä muita Lifea eikä Magicia nyt levutettu tähän mennessä, koska nyt seuraava kerran me levutetaan, me saadaan sitten todella kovat pisteet sitten 5. ja 6. palatsin jälkeen. Ja saadaan noin muut levutettua melkein maksimitasolle. Oho, missä se on? Jotain. Otas nyt tää ei mene niinku pitää. Tässäkin sinänsä nyt tarvii vähän apua noilta tärkeitä. Ensinnäkin tässä on tää huone, joka on täysin puhdas random juttu. Mun pitää saada toi avain tuolta ylhäältä, mutta nyt mut käviks siinä mielessä hyvät tuulet, että mä sain laatikot tuohon alle ja mä pääsen pomppaamaan vasta sinne, mutta joskus käydä semmonen tuuri, että pitää odottaa tosi pitkään ennen kuin toi vasta tulee laatikot sillä tavalla, että mä pystyn siitä pomppaamaan. Nyt me ollaan jo vähän turhan likellä kuolemaan, ennen kuin saadaan tosta aina tärkeäksi. Living on the edge. Joo, tää on sit jännä palatsikille. Tässä on aika paljon noita saa tuota Magic-täydennyksiä. Tää on ainakin semmonen 4 mestaa. Tää on ehkä siinä mielessä tarkoitettu. Tää oli aika vaikea palatsi, tää on älyttömän sokkelomainen. Mut silleen, tässä on yksi hyvä nyrkkisääntö, että aina hissin jälkeen pitää mennä vasemmalle. Paitsi sitten jossakin tilanteessa pitää mennä oikealle. Neko muistaa sit pärjää. Aina vasemmalle, mutta välillä oikealle. Joo. Kirjoittakaa ylös, jotka olette rupeamassa runnaamaan tätä, toi edellinen tipsi. Hyvä nyrkkisääntö. Siinä temppelissä aina vasemmalle, paitsi välillä oikealle. Joo. Sama myös Great Temple, se on kans hirveä sokkelu, mutta aina välillä oikealle, sit välillä, tai yleensä vasemmalle, sit välillä oikealle. Kuitenkin niistä tietyissä kohti hissien jälkeen. No okei, nyt tulee taas pelin toinen glitchi. Kunnon wallhacksia tässä. Just tietää frameilla katoo hyppää, niin pääsee seinän läpi. Siisti temppu. Säästää 50 minuuttia. Mutta ei todellisuus toi vaan siis kuuluu peliin tommonen jännä valesseen kohta. Mut se on tommonen pakollinen vitsainen, mitä speedrunner pitää. Ja toihan oli mukavaa, jos sitä ei skidinä tiennyt ja Joo. Se on jännä Japski-versiossa. Tossa on bossi, tuossa Horsehead, eli Palatsi 1 bossi tulee tossa vaiheessa, niin se antaa aina pientä vihjettä, että siinä on jotain tärkeää siinä seinässä. Mutta tässä on myös Ai vittu, se ei kuollutkaan. Ei. No, joo. Mä sekosin. Mä muistin, että toi kuolee 2 niinku 8, level 8 miekas, mutta joo ei. Niin siis. Tässä Palatsissa taas 2 samanlaista. Tai yksi toinen samanlainen kohta, missä pääsee seinän läpi. Toinen ei vie minnekään. oikeastaan jokaista kryptistä kohtaa, mitä tässä pelissä löytyy, niin joku kyläläinen jossain kylässä vähän vihjaisee. Joo, se on kyllä totta, että tässä pelissä on kyllä, nämä NPC, ne antaa paljon vihjeitä. Ja ne on usein ihan, tietysti tuolle pikkasen kryptisen olosi, kun se on niin paljon, täytyy niin lyhyen se pienen tekstiboksi kertoo tärkeitä asioita. Se ei jää niin kryptinen kuin esimerkiksi Castlevania 2, missä ne kyläläiset kertoo jotain bullshittia, vääriä vihjeitä tai muuta täysin käsittämätöntä juttua. Ja ne on aika ymmärrettävissä kyllä ne vihjeet. I am error. Paitsi sit jos oot suomalainen muksu, niin sä et tietenkään ymmärrä englantia. Sit pitää kysyä iskä tai äiskä, joka sit neuvoo. Itse asiassa Errorkin sanoo jotain muuta, jos ensin käy puhumassa jollekin toiselle kyläläiselle jossain ihan muualla. Se oli se Lifetownissa on tyyppi, joka sanoi, että juttelee Errorissa siellä tietyssä kaupungissa. Sitten se Error
antaa vihjeen siitä, että missä on hänen ystävänsä Bagu. Eli se on hauska, että tässä pelissä on Error ja Bagu, eli vähän kun jos ajattelee japanilaisittain, niin Bug ja Error on kavereita. Hehe. Miyamoto varmaan nyt naureskelee partansa. Se on sääli, ettei niitä ole koskaan muualla Zelda-peleissä on näkynyt. Varmaan ajatellut Ocarina of Time iten, ettei siinä ole erroreita eikä bugeja tai glitchejä. Eihän siinä olekaan. Joku Kuritsu ehkä voisi olla vielä 1/3 saamaan. Se on semmonen kolmikko, jos ajattelee. Glitchi ja Kuritsu. Tää oikeastaan speedrunnissa puhutaan, niin tää temppeli on itse asiassa mun suosikkeja. Tää on melkein semmonen, että tässä voi koko ajan painaa siihen menosuuntaan. Et sun ei tarvi oikeastaan väistellä tai pysähdellä mitään. Tää on tosi semmoista nopeata menoa. Eikä tässä ole oikeastaan yhtään kuolema-laavaa tai mitään. Tää on mielettömän chilli temppeli. Että tässä on paljon noita helppoja vihollisia. Noita Wizardeja ja Iron Nuclea. Tää on siitä tosi mukava temppeli. Tässä on vähän sen silleen pikkasen rentoutua. Tässä saa suorittaa tätä Jackhammeria, mikä on aina hauskaa suorittaa videopelissä. Se on tässä ei varmaan mitään tyydyttävämpää, just kun se saat Jackhammer noita innoittavia mulkkuvihollisia. Taas mulla jäi nyt toi vajaaksi. Toi väliä joskus kanseloi ton hyökkäyksen. Jos sen ei suorita tismalleen oikeaan aikaan. Vähän kuin liian myöhään tai liian aikaisin. Riippuu vähän mistä se on. Ja Koomata on se on tosi vaarallinen bossi oikeastaan. Tässä on tosi tiukka rytmi ja tän voi tappaa Jackhammerin, mutta se on äärimmäisen vaarallinen. Itse asiassa mä oon nyt just se, ettei nyt oikein mennä onnistu taas. Tää on siitä paha, että tää vie hirveästi antaa damagea. Nyt itse asiassa mä en muistan laittaa shieldia, muistinko? Kyllä muistit. Mä laitan sit 2 kertaa. Mut siis joo, nyt se ihan täysin onnistui, mut sentään meni peli läpi. Tai siis sain bossin tapettua. Mones bossi tämä oli? Se oli nyt 5. bossi. Se on tosi tiukka rytmi tavallaan. Sitten monesti siis tuo nopein on tappaa, jos käyttää jumpia ja hyppää sen toisen yli, mutta sit se sekoittaa sen rytmin ainakin mulla vielä enemmän. Eli Arska, Niku, Hidle-kanavalle nyt. Heti. Army move to idle. Niku move to idle. joo, ja tässä on tommonen hauska kikka nimeltä Riverdance. Tää on semmonen, millä melkein varmasti saa skipattua kaikki encounterit seuraavaan pakolliseen. Itse asiassa seuraava Forced Encounteri saa kans pakotettua tai lyhyemmäksi tai skipattua. Tässä on tietty kävelypatterni, jos itse suorittaa, niin siitä pääsee säästää paljon aikaa. Tässä pitää ottaa muutama semmonen niin sanottu turha askel. Et me vähän hämätään random number generaattoria. Tää on tosi hauska, kun näitä osaa tai näitä opettelee. Näyttää omituiset, kun viholliset vaan aina väistää. Ja osuu aina just oikeaan kohtaan. Ja nyt mun pitäisi saada ihan kerran. Ja joltain, vähän se jäi vajaaksi sitten. Tää oli tarkoitus, että tämä olisi saanut kans skipattua tällä encounterilla. Olisi tullut niin sanottu safe encounteri. Tai aina ei voi voittaa. Mut joo, mulla on nyt 1 extra elämä, mun ei sinänsä tarvii tehdä mitään radikaalia. Et kävisin hakee tuolta suolta 1 elämän. Mun pitää vaan sit toivoa kans, että Palatsi 6 tulee niitä magic droppeja sitten. Niin montako temppeliä tässä oli tässä Zelda-kakkosessa? Tässä on siis 7 kaikkiaan. 6 plus sit se Great palase.
Tää on tosi vaikea väistää kyllä tässä näissä metsätilanteissa aina en kautta. Nyt mulla kävi taas hyvä tuuri. Tässä vois käyttää taaskin feeriä. Skipataan nää mikset. Eli nyt meillä on siis tosiaan nyt kutospalatsi ja sitten sen jälkeen mennään jo sen viimeiseen palatsiin. Kutospalatsissa... No mä en nyt sano sitä ääneen, vaikka pitäisi. Meinasin sanoa, että siinä ei pitäisi olla mitään ongelmia. Ainoastaan oikeastaan mä toivon, että mä saan yhden sitten Magic Dropin sen jälkeen, kun mä saan sen aarteen. Muuten mä luultavasti joudun joko tappaa sen bossin hitaasti tai sitten tappaa itteni kokonaan, että mä edes pääsen sinne. Ja se on ikävää mennä tuon Death Valley ilman, että sulla on yhtään ekstra lisäriä. Siis siinä aina joskus käy hassu, että siinä on helppo tavallaan mokata, vaikkei siinä mielessä, jos kaikki menee pläänin mukaan, niin siinä ei mitään yllättävää pitäisi tavallaan sattua. Mutta aina tietenkin sattuu, jos ollaan Kuopio ja pelataan maratonissa. Kuopiotorille. Vasta kauhupäivää, kun joutuu oikeasti menee Kuopioon sitten ja runnaamaan tätä. Se karskallu, jos semmonen Finruns tulee seuraavan kerran sinne. Karskan kämppää. Joo. Ollaan in Kuopio in real life. Koko talo kaatuu. Ohjaa räjähtää käsi tätä. Se on Vaimalla. kovasti. Tuossa vähän lifua. Sitten mä otan fair. Yksi asia, mitä mä en oikeastaan selittänyt, oikeastaan mä en oo kovin montaa tilaisuutta edes saanut tähän, mutta joka kerta kun tässä tää Link, tai siis joka kerta kun Kuopio nostaa joku ite, niin se löytää tuolta maasta jotain kivaa, niin se menee se animaatio, joka kestää aina muutama sekunnin. Niin Fairy kannattaa käyttää, niin se skippaa sen kokonaan niin tälleen. Tuot jatkaa perhosena ilman mitään turjaa animaatiota. Yksi tommonen muutamia pieniä hienoja aikasäästöjä. Ja siinä on viimeinen life encounter, tai sitä life container tarkoitettu. Enää vaan pitäminen siis puuttuu vaan se yksi. Tän palatsin aareen sitten expelli. Tää on jännä, että tässä palatissa ei enää ollenkaan avaimia edes. Täällä on paljon näitä lukkoja, mutta tähän on vähän tyhmä mennä tuohon päin. Äsken oli jotain mielessä, mitä olisin sanonut, mutta sit sä rupesit puhumaan ja ihan äänesi sekoitti pään. Joo, no sano sitten kun tulee mieleen vaan. Also I will remind you that, of the viewers that if you have any questions in English, I'll be happy to answer them. If you have any complaints about this run sucking, then you can forward them to Mr. Walrus.
Tässä on Blame me. Yes. Okei, nyt on taas... Mikäs tää nimi nyt olikaan, nyt taas pät lyötyy ja... Nyt mä en osunut tasan sen oikealle pikselle, niin tää ei nyt sit... Mä en saa tää bossia tapettua sillä... Downstabille enkä sulla itseas muutenkaan, nyt kun toi kanseloinaa mun hyökkäykset. Jos tää... Tuo näyttää helpolta kans noiden Iron Nucleen... Niin Rebonako se nimi. Eli Iron Nucleen tappelu näyttää helpolta. Siinä on kans... Tuntuu, että se monesti kyllä... Jos ei se ihan oikein rytmi, kun noita yrittää monta kertaa peräkkäin hakkaa, niin... Menee kyllä pieleen aika useinkin. Nyt kävi paskat, mä en saa tosta... Ja tostakin vielä tuli pistedroppi, mä olisin nyt tarvinnut... Nyt mä tarttisin sitä... Backidroppia. Mä voisin pelata safeisti kans ja jäädä grindaa putelia tosta patsaasta, mut siinä voi kestää aika kauan. Mä en tiedä, mitäs... Tässä on vähän semmonen tilanne, että mä voisin sanoa, että se melkein ehkä kannattaisi yrittää yksi kerta vaikka grindata, koska mulla on energiatkin niin vähissä, koska pelaamisen luokka nyt on ollut vähän alhainen. Tarttisi vähän energiaa kanssa, niin yritän tosta tuli nyt onneksi. Luojan kiitos tuli droppi. Tossa oli se 50-50 chance, että tuleeko siitä droppi vai jolli. Saa sentään vähän energiatäydennistä. Ja tässä on myös 2 kertaa joudun käyttää perhosta aikaa, niin... Vaan niinkö hyppäsit alas? Joo. Mitä tuossa tapahtui? Ootas nyt hei. Venas hetki. Nyt mulla kävi semmonen moka, että mä joudun käyttää feeriä turanta näitä. Siis tää on semmonen... mesta, että tossa jotkut on semmosia valerotkoja. Ja niissä on sinne pitää hypätä tänne rotkoon, että pääsee eteenpäin. Ja se vie sut niinku eteenpäin tästä dunkusta. Oikeastaan kaikki noi sellaiset rotkot, mikä on niinku mustia, niin ne on aina semmosia... Ne ei tapa sua, ne vaan aina vie eteenpäin. Tai ainakin toiselle tasolle. Sanotaan siitä ne, mitkä tappaa, on aina laava ja sitten laava ja sitten se vesi, jos menee sinne overloadiin. Eli Kuopio ei osaa uida. Kuopioon tarvitaan muutama uimahalli. Kuopio pitäisi eikä hukuttaa joku suuren turva alle, sit se voisi opetella. Nyt on aika rankkaa tekstiä alkaa olemaan. No. Nyt se Rebona kaatui taas sillä. Quick stretch. Toisaalta siinä vaiheessa, kun sulla on jätä 8 miekka, niin oikeastaan on nopeampi tappaa se silleen, että ei mene tonne nurkkaan. Katsotaan, jos mä käytän nyt feeri, niin onko mulla riittääkö nyt sit vielä jumpi tai... Valitettavasti mä en nyt... Ei välttämättä muuten riitä. Itse asiassa mä en ole ihan sale. Tää on kyllä hirveet, jos joutuu nyt tappaa tuolla hitaalla tyylillä. Tai tää voi olla hirveetä. Ja kyllä mä sain sen. Voi tää siltikin olla hirveetä. Itse asiassa joo, mut jäänyt. Okei, se oli suht hyvä. Tokas syklissä tappaa, niin siihen voi olla tyytyväinen. Et joo, siinä oli toi bossi. Se olisi ollut siistiä, jos se olisi se saa tapettua, niin kuin monet muutkin bossit, sillä jackhammerilla, mutta se on tässä tilanteessa äärimmäisen vaarallista ja tosi hankalaa. Jos sä epäonnistut, niin sä tiput sinne laavaan aika varmasti.
Okei, nyt saadaan korotettu Magic 7 ja toi Life me taas skipataan. Odotetaan se. Tai oikeastaan me tätä Life 7 varmaan koskaan upgradeata. Ja hankalaksi on tuo äskeisen bossin tekee just tosiaan se, että jos se kerrankin osuu, niin se melko aina heittää sut tonne laavaan ja tappaa. Joo, siinä on aina se vaara tietysti. Mut sit se on kans se, että jos se menee sinne väärälle puolelle sitä huonetta, niin se sit on tosi vaikea saada useampi osuma. Ehkä just sinne pari osumaa ja kerkee käydä vasta nappaseen. Jos sä odotat sitä väärässä paikassa. Mut sitäkin pystyy manipuloimaan just silleen, että jos menet sinne nopeasti sinne tiettyyn paikkaan, niin se myös ilmestyy aina siihen sun linkin, tai siis oikealle puolelle. Tai siinä mitä äsken kävi. Mut sit taas se toka ilmestyminen saattaa tulla ihan vaan. Et sen saa tapettua tuolla jumpilla myös ihan yhdellä hyppäyksellä, tai siis yhdellä syklillä, jos nyt sanois. Ja nyt mulla on varaa käyttää Fairy, koska mä uskon, että se tulee se Magic Puteli tossa Death Valleyssä. Siinä on kans semmonen... Se oli pitkään mysteeri, että joskus se ei tuu se puteli, mutta siihenkin löytyy joku selitys. Mikä on kyllä vähän monimutkainen. Et se on sit jos feilaa tän... Niin kuin mä taisin nyt tehdä, joo mä feilasin. Niin, mun pitää selittää tää. Odotas. Jos tän feilaa, niin käsittääkseni... Nyt mä pääsin tuon safe juttuun. Mun pitää tulla uudestaan tänne, tuolta alhaalta. Niin nyt se putelin pitäisi tulla takas. Jos hän ei tulekaan. Mä oon nyt tainnut ymmärtää tämän väärin. Kokeillaan muuten. Joo, tää ei muuten nyt toimikaan. Mä oon ymmärtänyt tämän väärin. Ei sit voi mitään. Sitten ollaan ilman puteli, ilman... joo. Koska yleensä viimeiset harjoitukset, mitä mä oon tossa pitkään aikaa vetänyt, mä harvoin tossa epäonnistuu se, että joutuu tänne hautumaan. Tää on vähän awkward, että nyt asiat, joka ei pitäisi epäonnistua, nyt sitten epäonnistuu. Ainoastaan maratonista tekemään. Tässä on aina parempi käyttää taas spelliä. Mä yritän nyt oikeastaan sit grindata vähän pisteet, mä saan ton... Grindata noita pisteitä, niin mä saan ton Magic Upgrade kohta kanssa. Toisaalta oikeastaan... Taitaa olla vähän liian myöhäistä siinä. Toi puteli olisi ollut hyvä ottaa. Sitä aina keksii näin vasta liian myöhään. Okei, me vältettiin... No, oikeastaan mä vaan suunnin vasta, kun päästään Greatballasiin. Okei, nyt voi sanoa, että me vältettiin siis ne suurin katastrofi, että mä olisin kuollut johonkin tuohon Death Valleyn loppuun. Siinä olisi ollut hirveä aikasakko, että joutuisi kiertää ihan uudestaan tuo koko väli. Ja also... Because I know probably there's a good chance that there's someone, a Zelda speedrunner is watching this stream. I thought that there was a way to kind of like force the red battle to appear in the beginning of the Death Valley, but I was mistaken. It was I must have misunderstood something, and I need to recheck how you can manipulate to make sure you get the magic drop at the beginning of the Death Valley. Just saying. If anyone knows, I'm very curious of knowing.
What went wrong. Mut joo, takaisin Suomeen. Tää palatsihan on aika armoton sokkelo, jos ei ole mitään hajua minne mennä, niin eksyy ja kuolee. Joo, jos muistaa sen nyrkkisäännön, niin kyllä ei koskaan eksy. Mut siis joo, tää on siitä jännä, just heti alussa esimerkiksi ensimmäinen polku ratkaisee jo tosi paljon. Siis siinä on ihan, niinku oliko se toka polku just, että siinä kun se jatkuu tosi pitkään se väärä polku, että se ei niinku näytä sulle heti, että tässä on mennyt väärään suuntaan tää umpikuja. Vaan se vie tuolla tosi pitkälle vaikeisiin paikkoihin. Ja sit jostain kohtaa oikea reitti on piltottu maahan noiden palikoiden alle. Joo, että tää on aika kiva puzzle tää viimeinen palatsi. Nyt mä vahingossa jackhammerisin ton kanan kuolleeksi toi. No ihan mielettömän vaikeat vihollisia. Pelin vaikeampia vihollisia siis noi linturitarit. Jos sä oot ne nopeasti tapettu ilman ottanut itse vahinkoon, niin se on kyllä aika hyvä suoritus. Ne on tosi Army entered channel. hankalia vihollisia liikkeeltään ja tekee paljon lämää. Sole, tässä ihan teknisen toteutuksen puolelta kysytään, että meneekö sulla vielä pitkään tässä? Ei mene, mä oon viimeisessä palatsissa. Mulla menee siis, sanotaanko joku 5 minuuttia tai jotain, en mä oo varma. Joo, sori, mä en tässä kerännyt hirveästi kuuntelemaan, joutun tosissaan tätä säätöä tekemään. Miten on mennyt overall? Ihan suht hyvin, ei siis ihan hirveän kamala ja aikaa vieviä mokia. Nyt siis alku meni ihan päin helvettiä ja menetin siis paljon aikaa semmosia turhia aikaa. Joo, Silleen niinku me vältettiin niinku suurimmat katastrofit vältettiin. Nyt mä tietysti otan paljon lämmöä. Kaikki voi tietysti muuttua tässä viime metreillä. Tois tietysti ollut parasta, jos mä en ois nyt tähänkään lähtenyt sekoille. Eli mä menetän aikaa tämmösiin pieniin asioihin paljon nyt tällä hetkellä. Mut tää suurin piirtein näyttää sille, miltä tää niinku speedrun niinku routtina menee ja niin poispäin. Paljon sun BB on tässä? Se on 1.32 ja siinäkin on aika paljon mennyt pieleen. Mä en oikeastaan oo ottanut aikaa edes nää mun viimeisiä harjoituksia. Nyt rupeaa olemaan hullun tiukka tilanne. Joo, minä jatkan katsomista, mutta mä vaihdan kanavaa ja menen säätämään. Okei. Eli mä en oo esimerkiksi tällä viikolla, mä oon oikeastaan 2 viikkoa vasta niinku tää treenannut. Mä vasta niinku, Scallion moved to idle. odotas nyt. Nyt on taas vääntynyt. Mä oon taas hitin päästä kuolemasta. Mä muuten saatan kuolla. Joo, no nyt se meni. Ei se mitään, tää oli itse asiassa ihan kootuu ok paikka kuolla, jos nyt selviin tonne bossiin asti. Ilman hirveätä energiamenetyksiä. Mutta antaako tää voisin varmuuden vuoksi kyllä käydä hakea se yhden elämän tosta. Tää on nyt tosi tiukka päätös, että jouduks mä hakea ton yhden lifeen tosta. Mä sanoisin, että mä yritän nyt olla jolo. Kokeilen tappaa tän ilman suurempia energiamenetyksiä. Nyt sit mentiin. Ai vittu, tuli niin paljon hittiä, että itse asiassa mä joudun nyt hakea sen Feeri. Mä en oikein voi sille mitään. Mun safetyn takia mä hain tosta ton. Feeri on ehkä vähän nopeampi vielä. Niin. Toi bossi on vähän semmonen, että siis se saattaa hyvin helpostikin mennä nyt ilman ihan no-hittinä. Mut siitä voi tietenkin olla, että se kaikki kusee. _entered channel. Eli nyt tämmönen pieni reroutti. Valitettavasti. Ei, tässä on tää valelattia, mistä puhuttiin aikaisemmin. Hauskaa kryptisyyttä. Joo, ja tää on Ainut asia kiva. oikeastaan,
ainut asia, mikä tästä palatsista tekee yhtään helpompaa, se, että sä voit sitten jatkaa, vaikka tulee game over, niin tosta palatsi ovelta. Joo, se on niinku melkein niitä arvoja. Tää on ainoa paikka, jos saat jatkaa. Jos missään muussa paikkaa peliä tulee game over, niin joutuu sinne ihan alkupalatsiin. Eli nyt me ollaan pelin niinku ihan loppubossissa. Ja tää vaatii Thunder spelli. Heti mokasin. Otas nyt. Tuo on hyppy pieleen tossa. Nyt mun pitäisi saattaa semmoiseen tiettyyn patterniin. Mä saan iskettyä aina 2 iskua, mut nyt se meni jo. Ehkä kyllä se voi saada vielä takaisin, mutta ei kyllä kovin helppoa. Jumpia käyttämällä saa tietysti nopeammin, mut sen voi olla vähän. Army entered channel. Niku entered channel. Tämänkin bossin pystyy jackhammerilla tappaa todella nopeasti. Mutta se vaatii kyllä pikkasen jo tuuria ja aika paljon taitoa. Okei, eli se ei ollut ihan loppubossi, vaan nyt tulee tämän pelin loppubossi. Eli valmiina nyt siis lopettelee tätä urnia. Ja samat nurkassa kyynnyttämistaktiikat varmaan täälläkin. Joo, tässä ei ruveta nyt kikkailemaan mitään, vaan ihan safeisti vedetään täältä kuun reunalta. Noniin, ja siellä loppuu mun urni. Nice! Se on 1, 3, 3, 20. Sanoit, että Haluatko mä... käydä pistää tonne dokkiin? Kiitos upeasta juoksusta. Joo, eipä mitään, olisi vähän todella hauskaa. Virheitäkin tuli tuohon matkan varrelle, mutta mä oon ihan suut tyytyväinen, ettei tullut mitään pahempaa. Ei ollenkaan paha maratoni. Mulla ei oo streamia auki, niin mikä oli lopullinen aika? Eli, Mä laitoin sen jo. eli tunti 3:20. Nice. I want to, just at the end of this stream, I want to thank mostly Bad Breaks. He's been helping me a lot. Also a lot of the other Zelda 2 speedrunners have been very supportive. So thanks a lot. Ei siinä. Meillä on seuraavaksi sitten Arska pelaamassa meille Akuankkaa. Kiitos vielä Dolani. Solelle juoksusta ja anteeksi kaikille. Solen runi aikana oli vähän ongelmia, koska me nyt tämä striimaaminen hoitaa vähän tämmöisen pienen kikkailun kautta ja en tajunnut tämmöistä pientä backupia tehdä, niin se oli minun mukaan. Anteeksi kaikille ja anteeksi Solelle siitä. Toivottavasti kumminkin pääsitte nauttimaan suurimmasta osasta juoksusta. Joo, no toivottavasti pystyitte jonkin verran nauttimaan. Onks Marska kuinka valmiina? Mä oon itse asiassa, tai mun pitäisi ainakin olla ihan valmis, että ei tarvitsisi lyödä päälle. Okei, mä sitten tää ei just ilmestyy tää. Kartaako tää loppusuudelma vielä? Menee 2. Katsotaan. Kyllä. Link saa, kun Kuopio saa nyt sitten palkinnon. Samukselta. Joo. Onko tää se Metroid? Eikö se Samus ollut joku semmonen mönki, eikö semmonen robotti? Mikä se on? En mä tiedä. Ja siis se on Metroid, joka ei voi mennä kyykkyyn. Niin. Se Metroid on turhaa ei. No on jaa. Itse asiassa muuten suuvat meni jo. Thanks a million. Joo, mä lopetan. Sole kuittaa ja kiittää. Sitten Arskan vuoro. Kiitos teille, sinulle. Yeah.